No morjesta, se on kapteeni Suurleuka tässä ja tänä iltaa meillä on sikaritesti sekä viskitesti. Sikaritestissä meillä on takanani olevassa kaapissa näkyvä juuri näillä kohdilla Hoyo de Monterreyn Epikure numero 2 ja viskiksi ajattelin ottaa Highland Parkin Svein viskin, joka pitäisi olla aika hyvä skotlantilainen mallasviski. Sitä on jo hieman maisteltukin, mutta tätä testataan. Ja lasiksi luonnollisesti ehtahaa viskin maistelulasi, tästä saa kaikki aromit irti. Ja sikarina oikeaoppisista olosuhteista Hoyo de Monterrey, joka on tämmöisessä valkoisessa alumiinituubissa. Sen kun avaa, sieltä löytyy varsin tanakan näköinen robusto. Täällä on totta kai täällä tuubin sisällä myös tätä seetriviilua, se säilyy hyvänä. On kyllä varsin asiallisen näköinen sikari. Erittäin siistiä työtä. HDM hän on tunnettu korkeasta laadustaan. Kaadetaan hieman viskiä tästä. Ainakin pitäisi olla aika laadukas mallasviski. Tää seitin on siivu sieltä. Noin, ja sitten leikataan sikari. On tällä kertaakin tämä pora käytössä, se on aika hyvä tässä hommassa. Painetaan se tuohon hattuun ja pyöritellään. Se ei nyt lähtenyt. Noin. Ihan siistin näköinen tuli kyllä. Lisäksi meillä on seetritikkuja ja kynttilä, niin kokeillaan tällä kertaa ihan tätä seetrillä sytyttämistä. Sikarin tuoksu näin kylmänä on erittäin sikarimainen ja todella hyvä. Veto on suorastaan loistava. Kynttilästähän ei kannata suoraan sitä tulta ottaa, mutta seetrilastusta se käy kyllä hyvin. Pyöritellään sitä hieman siinä. Hyvä sikarin tuoksu ja seetrin tuoksu tänne ainakin tulee. Voi joku, on muuten hyvä. Hoyo de Monterreyhan on hyvin vanha kuubalainen merkki, siellä 1800-luvun puolivälissä perustettu. Ja lukeutuu niihin kuubalaismerkkeihin, jotka on aika hyviä, erittäin hyviä pitäisi olla. Eli odotukset on kovat. Olen itse asiassa joskus aiemminkin polttanut tällaisen, siitä on jo aikaa, enkä muista aivan tarkalleen minkälainen oli, mutta varmasti ihan laadukas. Nythän se selviää, kun testataan se oikein perinpohjaisesti. Samalla tässä totta kai testataan tuo viski sellaisenaan sekä sikari sellaisenaan ja kokeillaan vähän miten ne sopii yhteen. Ja viskiähän on hyvä testata kunnollisesta aromilasista ja erittäin täytelläinen tuoksu. Mun nenältä on ihan pikkasen ehkä pihkainen. Täyteläinen kyllä. Maistetaan hieman siitä. Mukava semmonen raikas purasu. Tää ei ole niin semmonen maltainen, savuinen tai turpeinen niin kuin jotkut. Mutta tää on erittäin... Jälkimaku on kohtuullisen pitkä ja aika voimakas. Hyvällä tavalla voimakas. Ei ollenkaan sellainen niin kuin kitkerä tai huono niin kuin jossain viskeessä. Erittäin miellyttävä. Lämmittää mukavasti. Sanotaan näin, että tällaisen viileänä, jopa kylmänä, kosteana, pimeänä syysiltana, niin tämä lämmittää oikein miellyttävästi. Ja mitä sanoo sikari? Tästä tulee aikamoin makujen kirjo suuhun. Pirun hyvä. Aivan loistava. Mitä tästä voi muuta sanoa kuin aivan älyttömän hyvät eväät lauantai-illan viettoon?
Mutta perinteiseen tyyliin katsotaan taas tuossa päänään päästä, miltä se sitten maistuu. Nyt tälle alkuun ei pysty sanoa oikeastaan hirveästi mitään erikoista makua, muuta kuin että aivan loistava yhdistelmä tämä sekä tuo viski, mutta erittäin loistava sikari. Katsotaan myöhemmin taas. On muuten hyvännäköinen tuhka tässä sikarissa. Ja kuten useimmissa, myös tässä sikarissa pätee se sääntö, että mitä hitaammin ja pitempään imee, niin sen parempi on maku ja paremmat savut. Tämä sikarin tuhka on jotain ihan uskomattoman hienoa ja pitkää. Se juuri putosi tuohon kuupalaiseksi aika suoraan palanut ja maku on edelleen hyvä. Näyttää vähän palavan toispuolisesti, mutta siinä on vaan tuota tuhkaa sen verran päällä. Se on oikein maukas. Maku ei ole radikaalisti muuttunut, mutta toi on mun mielestä jopa vähän pehmentynyt. Jotkut sanoo, että HDM on oikein semmoinen voimakas kuubalainen sikari, mutta mun mielestä toi on aika mieto. Toisaalta tosta löytyy kyllä rotevuuttakin. Sanoisin, että se on yhtä pehmeä kuin pesusienen karheampi puoli. Siinä on kurkun päätä mukavasti lämmittäviäkin kohtia. Ja tämä viski, jota on vielä hieman jäljellä, niin sanoisin, että siitä löytyy aika hyviä makuja. Vähän ehkä sitruksinen ja vaniljaa löysin myös, joka on hyvä. Tosiaan tästä puuttuu kaikki turpeisuus, mutta sehän ei ole periaatteessa mikään ihme, koska Highland Parkin Svein on kuitenkin loistava. Se on muuten pehmeämpi kuin alussa voi juhtua, totta kai siitä, että sitä on jo otettu hieman. Mutta toi viski on kyllä sellainen, että sitä täytyy suositella. Ja ihan varmemmaksi vakuudeksi tästä, niin otan sitä lisää. Ainahan voi seitin ohuen kuitenkin laittaa, niin ei mene liioitteluksi. Se on seitin ohut. En tiedä montako senttiä, ehkä 2-3. Mutta se on laadukasta. Ei ole pahan hintainen viski tuon Tallinkin laivalta. Itse asiassa työkaveri sen mulle toi, kun vähän jeesasi sitä remonttihommissa. Mitä se on ollut? 60. Laatuviskeksi ei sikäli paha ostaa palkosta, niin joo. Sikari on palannut sen verran, että kohta on muuten vöiden poiston aika, tai ainakin tämän päällimmäisen. Tosiaan näin hienossa sikarissa kuuluu olla kaksi vyötä, HDM:n oma vyö päälle ja sitten alla vielä vyö, jossa lukee Epicure numero 2. Eli sikarin malli. Tää on niin hyvä, että tässä kohtaa sitä voi suositella helpostikin kaikille, mutta jopa aloittelijoille. Tietysti hinta tässä nyt ei ole se kaikkein edullisin, mutta palataan sen hintaan vähän myöhemmin, en viitsi vielä paljastaa sitä, mutta jatketaan. Tilanne on nyt niin vakava, että mulla on täällä makkaraa paketissa ja ajattelin laittaa sen kiukaalle. Koska kiuas makkara on aika hyvää tässä sikaria poltellessahan. Tämäkin täällä kerkeää hieman kypsyä. Siellähän hän on. Saunassakin on lämmintä jo hieman. Päden 50 kaverille seisoo siellä kyllä jo 60, mutta se on korkeammalla se mittari. Sen verran täytyy sanoa HDM Epicure numero 2, että tää jakaa mielipiteitä. Äsken tää sammu kesken polttelun, sitä ennen oli hyvin kitkerän makunen, suorastaan pahan makunen. Sytytin sen, sit ei oikeastaan edennut savuakaan, sytytin sen uudelleen ja maistelin tässä, niin tää rupesi pelaamaan yhtäkkiä aika pirun hyvin. Edelleenkään ei tuu mitään kitkerää tervan makua tähän päähän. Mutta se rupesi pelaamaan. Hyvät savut lähtee, hyvä maku. Kumma juttu. Mä olin valmis äsken arvostelemaan tämän huonoksi sikariksi lopulta. Mutta kas kummaa se rupesi pelaamaan. Tietenkin tollain erikoinen välikohtaus vähän saattaa vaikuttaa arvonaankin. Nyt se taas toimii, joten katsotaan lopussa mihinkä se siitä sitten muuttuu. Joo, tää on loppu. Tätä on vielä vähän jäljellä tuosta edellisestä päivityksestä, tai palannut ehkä sentin verran, ja nyt on aika kitkerä. On tätä sikaria nyt jäljellä enää vain 2-3 senttiä tässä. Niin, sanotaan näin, että aika hyvä. Nyt tässä on niin voimakas pippuri, että sitä voi sanoa kitkeräksi jo.
vielä irtoa kyllä sauhut, ei siinä mitään, mutta plussia ja miinuksia, jos nyt lähtee hakemaan, niin onhan tämä arvokas premium-sikari, tämä on hyvä kuin mikä alusta pitää. Mä oon noin tunnin verran tätä pössytellyt kaiken kaikkiaan vähän ehkä reilunkin. Niin tämä on tarjonnut kyllä sellaisen nautinnon, ettei mitään. Ja me lupasin niistä hinnoista puhua, niin Saksan hinnastosta kun katsoo, niin tämä sikari tällaisenaan maksaa vähän alta 11 euroa, mutta alussa esitellyssä tuubissansa niin noin 12 euroa vähän alta. Eli ei nyt mikään maailman kallein sikari, mutta oikeastaan hintalaatuisuus on jopa aika kohdallaan, jos tämä näin lopussa on mennyt vähän ehkä kitkereksi. Plussia on ne, että tämä on hyvä sikari, hyvä makunne, roteva, luonteikas. Ja miinuksia, että tämä vähän temppuili tässä lopussa, sammupirulainen, miten sattuu ja syttyy. Kyllä kielenottaa hyvin ja palaa hyvin, mutta nyt tämä on mennyt kitkeräksi niin voimakas pippuri, ettei mitään edeltiin. Niin kaikki seikat huomioon ottaen, niin laitetaan tälle sikarille arvosanaksi tällä kertaa näillä kokemuksilla 7.80. Se on tässä ylempänä näillä kohdilla suunnilleen. Ja tälle viskille Highland Park Sveinille, se on hyvä ja luonteikas viski, sen arvosana tulee johonkin näille. Sille laitetaan 8.8. Oikein hyvä viski. Mutta jotenkin jälkimaku olisi kaivannut vähän lisää rotevuutta. Näillä mennään. Kapteeni Suurileuka jatkaa taas seuraavalla videolla. Hei hei!